Sonic.exe moottoripyörä tasolta 1. Sonic.exe moottoripyörään tasolta 1 000 000. Sonic.exe. Hänellä on todella matalan tason moottoripyörä ja hän hävisi kilpailun Supersonicille. Meidän täytyy parantaa Sonic.exen moottoripyörän tasoa korkeimmalle mahdolliselle tasolle. Onnistummeko voittamaan viimeisen kilpailun ja valloittamaan maailman? Mennään! No niin. Tervetuloa kaikki Exe-kisaan. Tänään näemme, kuka teistä Sonic Exestä voittaa kilpailun, jossa on tietenkin $1 000 000 palkinto. Joten haluan, että esittelette moottoripyöränne ja niiden tason. Nyt minä olen Supersonic ja olen tullut tähän Exe-kisaan estämään voiton. Kukaan teistä ei ole typerä ja teidän täytyy kadota. Siksi olen tullut moottoripyörälläni. Lähes 1 000 000 taso on 999 900. Tällä moottoripyörällä aion tuhota kaikki teidät.exet maan päältä. Ja rahalla varmistan, ettette koskaan palaa. Hitto vie, tuo on kamalaa. Minä olen Shadow.exe ja minulla on 100 000 tason moottoripyörä. Tällä kisalla voitan tämän roskan. Minä olen Knuckles.exe ja minulla on 10 000 tason moottoripyörä. Yritän myös tuhota Supersonicin. Minä olen Tails.exe. Moottoripyöräni on 1000 tasoinen ja tietenkin tuhoan sen typeryksen, joka on tunkeutunut kilpailuumme. Minä olen Amy Exe ja minulla on 100 tason moottoripyörä, jota aion käyttää Sonicin tuhoamiseen. Minä olen Neon.exe, Sonicin Exen suurin ihailija, ja minulla on 10 tason Exe-moottoripyörä. Ja minä olen täällä Hitto vie. Olen Sonic.exe ja minulla on 1-tason moottoripyörä. En ehtinyt tehdä mitään muuta. Olin liian kiireinen tuhoamassa kaikkia ihmisiä. Jopa laiminlöin itseäni. Ja nyt minulla on todella surullinen moottoripyörä. No niin, nyt on aika aloittaa kilpailuja. Katsotaan, kuka voittaa $1 000 000 .exe-kilpailussa. 3, 2, 1, nyt! Tulkaa perässä, luuserit. Sinne te jäitte. Hahaha. Tämä Supersonicin moottoripyörä, melkein 1 000 000 tasoinen, tuo minulle helposti voiton. Olen tullut tänne tuhotakseni kaikki .exeet. Olen livahtanut mukaan kilpailuunne ja minulla on ylivoimainen moottoripyörä. Aion siis antaa teille selkäsaunan ja poistaa teidät maan päältä, koska olette vain typerä vitsaus, joka ei ansaitse olla maailmassamme. Sillä rahalla ostan aseita, jotka tuhoavat teidät, eikö niin? Hitto vie! Emme voi antaa tuon typerän Supersonicin voittaa meitä. Hän on livahtanut meidän Punto-exe-kilpailuumme ja aikoo tuhota meidät kaikki. Emme aio sallia sitä. Minun Punto-exe-moottoripyöräni 100 000 tason pystyy mihin tahansa, joten en aio luovuttaa. Otan hänet kiinni ja estän häntä tuhoamasta meitä. Hei te, ette kai unohda Knuckles.exetä. Minulla on kaikista voimakkain moottoripyörä. Jos saan teidät kiinni, ajan teidät kumoon ja tällä 10 000 tason moottoripyörällä minä tulen voittamaan kilpailun. Tyhmä Supersonicilla ei ole mitään mahdollisuutta meitä vastaan. Tulet vielä näkemään. Hei, älkää unohtako minua. Tails.exe on myös tässä kilpailussa, kyllä. Moottoripyöräni on uskomaton. Se on tasoa 1000 ja erittäin aerodynaaminen. Sen avulla voin päästä minne ikinä haluan. Joten minulta ei voittaa Supersonic, koska ystäväni Sonic.exe ei ole tyhmä, huijari. Hän ei voi voittaa eikä voi eliminoida .exet. Hitto vieköön! Hetkinen, älkää unohtako Amy.exetä, kaikista vaarallisinta tyttöä. Minun huippuluokan moottoripyöräni .exe, 100 tason, voinees olla todella hyvä, joten aion antaa kaikkeni. Mennään, koska se, josta minä pidän, on Sonic. .exe. Supersonic ei ole huijari ja aion voittaa hänet, jotta me .exe hallitsemme. Hetkinen. Odottakaa minua. Minun täytyy myös kilpailla. Leon Picaronilla on tämä tason 10 moottoripyörä. Ja idolini Sonic.exen vuoksi yritän voittaa antaakseni hänelle kaikki rahat. Sen tiedän varmasti, että huijari Supersonic ei tule voittamaan kilpailua. En anna hänen tehdä niin. Hetkinen pojat, minne te olette menossa? Voi ei, kilpailu alkoi liian nopeasti, enkä ehtinyt edes lähestyä heitä. Hitto vieköön. Mennään. Aion painaa täysillä tällä upealla moottoripyörälläni.
Sonic.exellä. Vaikka se onkin vasta tasolla 1, näyttää siltä, että renkaat voivat irrota milloin tahansa. Mutta olen Sonic.exe. Olen .exe-porukan johtaja, ja meidän täytyy valloittaa maailma yhdessä. Joten tässä mennään. Voi, tuo mutka. Tämä on tosi vaikeaa. Voi, kun tämä moottoripyörä on vasta tasolla 1. Yritän päästä mahdollisimman pitkälle, ja varmasti näin voin voittaa. Ja Huomio kaikki kilpailijat. Tuukaa maaliviivalle, meillä on voittaja. Mitä? ihan totta. Mutta kisahan oli vasta alkamassa, hitto vie. Olen tulossa. Okei. Se oli vähän vaikeaa, mutta vihdoin pääsin perille. Toivottavasti Supersonic ei voittanut. Hitto vieköön. Ai niin. Esittelen itseni kaikille. Olen kilpailun voittaja. Ja siis $1 000 000 voittaja. Supersonic. Tämä kilpailu oli aivan liian helppo minulle ja moottoripyörälleni, jonka taso on 999 000. Joten nyt, tämän rahan avulla, tuhoan teidät kaikki. .exe. Jos lopettaisitte maailman häiritsemisen hetkeksi. Sinä, pysy siinä. Tämä kilpailu oli tarkoitettu vain .exelle. Olet tullut mukaan luvatta, joten sen ei pitäisi kelvata. Siksi tarjoan sinulle kilpailun. 1 vastaan 1, ja voittaja saa jäädä. Rahat. Ja sinäkö tarjoat minulle niitä tuolla typerällä ja likaisella mopollasi? Vitsi mikä nauru. Mutta totta kai hyväksyn. Tulee olemaan todella hauskaa murskata sinut kuin hyönteinen. Mutta ehdolla, että kilpailu on kuolemaan asti. Jos minä voitan, sinä ja kaikki ystäväsi kuolette. .exe. Hyväksyn, koska voitan sinut todella helposti. Tumpelo. Huomenna samaan aikaan, täällä, saat nähdä kuka määrää. Hyvä luoja. Luulen, että mokasin vähän. Minulla on vain tason 1 moottoripyörä. Miten ihmeessä voin voittaa Supersonicin sillä romulla? Moottoripyörän takia minä kuolen. Kaikki ystäväni kuolevat. Ja kuule. Kaveri, odota, älä huoli. Olen aina ihaillut sinua paljon. Ja koska haluat pelastaa kaikki .exet, se on todella kunnioitettavaa. Joten tarjoan sinulle 10-tason moottoripyöräni, jotta voit kehittää omasi ja voittaa sen kilpailussa. Odota. Antaisitko oikeasti moottoripyöräsi minulle, jotta voisin nostaa tasoani ja kohdata hänet, Elli? En vain hän, Sonic. Minäkin autan sinua. Ja minä järjestän sinulle haasteita, jotka sinun täytyy läpäistä, jotta voit saada meidän moottoripyörämme. Olen yhä surullinen kilpailun häviämisestä, mutta autan sinua Sonic.exe. Meidän täytyy voittaa hänet. Ei, ja jos emme tee sitä, me kaikki kuolemme, joten luota meihin. Kiitos paljon pojat, olette oikeasti parhaita. Annetaan sille kunnon selkäsauna. Nyt yhdistän moottoripyörät kehittääkseni Sonic.exe moottoripyöräni tason 10. Nopeasti. 10. Nopea peli. Sinulla on vain 20 sekuntia aikaa tykätä, tilata kanava ja laittaa kello päälle. Parantaaksesi Sonic.exe moottoripyörää. Lisäksi, jos kirjoitat kommentteihin sanan Sonic.exe, voit saada yhtä uskomattoman moottoripyörän kuin hänellä. Joten toimi nopeasti. Aika loppuu. Ei. Kyllä. En ole vain saanut moottoripyörääni takaisin, vaan myös alkuperäisen muotoni. Nyt kun minulla on tämä Sonic.exe-tason 10 moottoripyörä, mennään Amy. Katsotaan mitä haastetta laitat minulle. Mutta odotan sinua siellä. Olet minulle liian hidas. Kyllä. No niin. Tässä olen, Amy.exe. Mitä minun täytyy tehdä ollakseni arvollinen saamaan tason 10 moottoripyörän? Kyllä. Mitä? Jos haluat saada tason 100 moottoripyörän kuten minun, sinun täytyy selvittää minun rataami. Sinun täytyy ajaa koko tämä rata mahdollisimman nopeasti moottoripyörälläsi ja kerätä nämä renkaat. Jos onnistut keräämään kaikki renkaat ja suorittamaan radan hyvään aikaan, silloin tason 100 moottoripyöräni on sinun. Uskallatko Sonic.exe? Epäily loukkaa, Amy. Tässä tullaan. Nyt minulla on tason 10 moottoripyörä, ja tällä voin tehdä mitä haluan. Joten tässä tullaan. Ensimmäinen rengas suoritettu. Aion todistaa, että minulla on uskomaton ajotaito, jolla voin voittaa Supersonicin. Kyllä. Käännyn tästä. Myös tästä. Tässä mennään. Kyllä. Seuraava rengas. Ja jatkan eteenpäin pysähtymättä. Vielä 1 rengas mukaan.
Käännyn tästä. Tämä on tason 10 moottoripyörä, joten se ei ole vielä kaikista nopein. Mutta en pärjää yhtään huonosti, vai mitä Amy? Mennään. Vielä yksi rengas mukaan. Ja minun täytyy suorittaa rata keräämällä ne kaikki tällä tason 10 moottoripyörälläni. Mennään. Vielä yksi rengas. Kyllä, pärjään loistavasti. Aion saada tarpeeksi voimaa pysäyttääkseni tuon typeryksen ja valloittaakseni maailman. Kyllä, täällä rata on todella laaja, joten voin kiihdyttää täysillä, vaikka moottoripyörä ei ole kovin nopea. Mennään. Vielä yksi rengas minulle ja nousen mäkeä ylös. Kyllä, mennään. Nyt minun täytyy tehdä hyvä käännös ja kyllä, näin. Siihen mennään. Ja vau. Käytän seinää ja teen uskomattoman voltin. Jos tämä ei ole hyvää ajotaitoa, Amy, kerro sinä mikä sitten on. Mennään. Mäki on vähän hankala, mutta nousen siitä ja jatkan eteenpäin tätä reunaa pitkin, saadakseni tuon renkaan ja hypätäkseen alas. Hyvä. Nyt alan saada enemmän vauhtia. Nyt ajaminen muuttuu haastavammaksi, mutta Sonic.exenä mikään vaikea ajaminen ei voi pysäyttää minua. Minun täytyy vain jatkaa kiihdyttämistä, pysähtymättä saavuttaakseni tavoitteeni. Luisto. Ja kyllä, se rengas oli aika hankala, mutta sain sen kuitenkin. Vau, keulimista ja toinen rengas. Kyllä. Nousen tänne ja tulen alas hurjaa vauhtia. Mennään. Luulen, että olen jo radan lopussa. Tämä on mahtavaa. Oi kyllä, käännyn ja tuo on viimeinen rengas, joten se on kokonaan minun. Oi kyllä, Amy. En jättänyt yhtään rengasta, joten luulen, että moottoripyöräsi on nyt minun. Yllätit minut todella, Sonic.exe. Teit sen ennätysajassa, etkä jättänyt yhtään rengasta. Ole hyvä, jatka. Käytä 100 tason moottoripyöräni osia kehittääksesi omaa moottoripyörääsi. Kiitos. Juuri tuon halusin kuulla. Katso uutta Sonic.exe moottoripyörääni. 100 tason. Kenraali. Oi kyllä. Katso mikä upea Sonic.exe moottoripyörä 100 tasolla. Nyt tässä on spoilereita, turboja, aseita. Se on ehdottomasti paljon parempi. Joten kerro, kenen kanssa minun pitäisi nyt mennä, Amy? Tails.exellä on 1000 tason moottoripyörä. Hän voi auttaa sinua. Nousta 1000 tasolle. Se kuulostaa mahtavalta, Amy. No, minä lähden nyt lentoon. Tällä upealla moottoripyörällä kyllä. Ja lopulta saavun tänne. Voi hyvänen aika. Mikä rata tämä oikein on? Tervetuloa moottoripyörälle äärimmäiselle radalle. Jos haluat nostaa moottoripyöräsi 1000 tasolle, sinun täytyy selvittää tämä rata. Sonic. Sinun täytyy hyödyntää moottoripyöräsi monipuolisuutta väistääksesi kaikki esteet ja ajaksesi myös veden päällä. Onnistuko pääsemään maaliin asti? Luulin, että Punto.exe-kaverini auttaisivat minua, mutta he laittavat minut tekemään testejä, jotta vahvistuisin ja voisin voittaa tuon typeryksen. Joten mennään. Selviän näistä kaikista hienosti. Tulen tästä suunnasta ja pois tieltä nuo pallot. Nyt menen tästä alas ja käännyn tähän suuntaan. Ja no, tämä rata ei ole kovin vaikea. Minun täytyy vain odottaa, että tämä menee ohi ja kulkea tästä. Mennään. Pääsen tämän radan läpi voittaakseni tuon typerän Supersonikin. Nyt tästä varovasti ja voi että. Minun täytyy väistellä näitä juttuja. Ja roskapussitkin on laitettu niin, että ihmiset putoavat mereen. Sellaisia me Punto.exet olemme, eikä tämä mylly aio lyödä minua. Tai ehkä kyllä, jotta laskeudun juuri tähän. Kyllä, joten eteenpäin tulen tästä helposti ja laitan turbon päälle tuossa. Kyllä, voi. Ajan moottoripyörää aivan liian hyvin, enkä käytä kaikkea hyödykseni. Nyt putoan tähän, menen sisäkautta ja tätä puolta pitkin. Kyllä. Eikä tuo mylly tällä kertaa osu minuun. Kyllä, hienoa. Toistaiseksi menee hyvin. Nousen tästä reunasta ja varovasti pääsen kaikkien näiden renkaiden ohi. Mennään. Menkää pois täältä te typerät lehmät. Nyt minun täytyy jatkaa matkaani tästä. Mennään niin nopeasti kuin mahdollista ja radan raiteet, juna myös.
Sinä herra, mitä sinä teet täällä? Pois, mies, juuri noin. Pidän siitä. Nyt kierrän tästä ja jatkan tätä puolta pitkin. Hienoa, hienoa. Ja nyt, voi. Minun täytyy taas hyödyntää energiaa. Aion käyttää tämän rungon energiaa, jotta se työntää minut tuota putkea vasten. Kyllä. Tässä olen. Se oli aivan liian helppoa. Nousen nyt tästä ylös. Vaikka tässä onkin vähän vaikeampaa, mutta moottoripyöräni on hyvin varusteltu tähän. Käännyn ja nousen ramppia ylös. Mennään. Jatkan nousua näin. Kyllä. Ja käännyn tästä puolelta. Näin. Pidän tästä nyt. Nousen myös tästä rampista ylös. Kyllä. Oi. Oho, anteeksi. Mutta nämä ovat asioita, joita me.exe-tyypit teemme. Ylitän tämän esteen, myös tämän, ja jos kiihdytän, ylitän tuon ja tuonkin. Eikö niin? Kyllä. Käännyn tästä, ja tämä aita ei pysäytä minua. Tästä menen aika helposti. Yksi aita vähemmän, ja menen putkesta sisään. Painan vähän kaasua ja mennään. No niin. Nyt hän on valmistanut minulle labyrintin. Hän ei tiedä, että olen täydellinen. Minulla on röntgen näkö ja näen labyrintin todellisen uloskäynnin, joka on tässä. Ai niin, tulen sivulta ja nyt menen alas. Olen jo melkein perillä loppuun asti. Tämä tukki on typerä ja tulen tästä oikaisten vähän. Luulevatko he oikeasti, että nämä typeryydet pysäyttävät minut? Anteeksi Tails.exe, mutta johtajasi on juuri saapunut. Oikea Sonic.exe, 100 tason moottoripyörällä, jonka hän juuri voitti. No niin, se olikin valeputki, joten kokeilen keskimmäistä. Eikä tämä rata ollut vaikea, Tails, mutta onnistuin silti. Anna nyt moottoripyöräsi minulle. Aion nousta 1000 tasolle. Uskomaton Sonic.exe! Tämä rota testasi kaiken, nopeuden, hallittavuuden ja olet ylittänyt sen kirkkaasti. Ansaitset 1000 tason moottoripyörän. Tiesin sen jo, mutta kiitos. Katsotaanpa minun 1000 tason moottoripyörääni Sonic.exeltä. Oi kyllä. Tämä on Sonic.exen 1000 tason moottoripyörä. Rakastan tätä kaveri. Ja näyttää siltä, että vuorovesi on nousemassa. Sano vain, kenen kanssa minun pitää mennä, jotta saan moottoripyöräni 10 000 tasolle. Hitto. Mene Knuckles.exen kanssa. Hän auttaa sinua varmasti, vaikka se tulee olemaan kova koetus. Ei ole mitään kovaa Sonic.exelle, joten tässä minä menen. Ylitän meret ja parannan moottoripyöräni. Joo, ja vihdoin olen täällä. Knuckles.exe. Mitä olet valmistellut minulle? No niin, Sonic.exe. Katsotaanpa, onko moottoripyörässäsi tarpeeksi voimaa ja kestävyyttä päästäkseen tasolle 10 000. Kyllä! Jos pääset koko tuurimyllyradan läpi ilman, että moottoripyöräsi hajoaa, vaikka se saisikin iskuja, silloin minun moottoripyöräni, .exe tasolta 10 000, on kokonaan sinun. Anna mennä. Näytä mihin pystyt. Anna mennä. Täältä tullaan. Näet kyllä, miten kestän moottoripyörälläni niiden myllyjen iskut. Aion nostaa tasoni maksimiin. Kyllä, mennään. Oi, voi polla. Aloitamme kovaa, mutta ei haittaa. Kestän kaikki iskut. Painan kaasun pohjaan, enkä saa yhtäkään osumaa. Kyllä. Aika uskomatonta, miten hyvin vedän, vai mitä? Kesti kauan ennen kuin jäin kiinni. Hitto vie. Vaikka olenkin ajanut melkein puolet radasta todella nopeasti. Mutta hei, tämähän on vasta alkanut, hitto vie. Tämä on aika hankalaa. Minut ohjattiin täysin pois reitiltäni. Mutta ehkä jos menen ylhäältä, niin... Täältä ylhäältä löydän keinon. Mennään. Kyllä. Jos laskeudun, väistän tältä puolelta. Ei, hitto vie. Typerät myllyt. Olen niin lähellä loppua, mutta ne vain lyövät ja lähettävät minut takaisin taaksepäin. Mutta voinko väistää? Nyt tulen tältä puolelta. Kyllä, näin minä pidän. Hitto vieköön teidät. Moottoripyöräni ei nyt reagoi. Minun täytyy laittaa turbo päälle. Vaikka menin suoraan taaksepäin, hitto vie. Okei. Käännyn tältä puolelta, väistän nyt kaikki lavat.
Miten he pysäyttivät minut? Juuri kun... Okei, kunhan moottoripyörä ei hajoa. Olen kunnossa, mutta en voi enää tehdä virheitä. Mennään. Tulen tästä, väistän tältä puolelta ja sitten tältä. Näen jo maaliviivan. Aion onnistua. Kyllä. Ei. Melkein sain sen. Hitto. Mutta voinko ohjata pyörääni juuri näin, jotta se pysyy ilmassa? Juuri näin. Tehdä eräänlaisen lennon ja mennä suoraan sinne, missä Knuckles on. Mennään. Tämä tulee olemaan viimeinen. Mutta jos menen nyt, voin onnistua. Vaikka pyöräni on todella kolhiintunut, mutta se on kestänyt Knucklesin, joten luulen ansaitsevani päästä tasolle 10 000. Kyllä. Uskomaton Sonic, olet kestänyt todella hyvin sinä ja moottoripyöräsi, joten onneksi olkoon. Annan sinulle moottoripyöräni, jotta voit käyttää sen osia ja päivittää Sonic-moottoripyörääsi. Piste Exe-tasolle 10 000. Juuri noin. Pidän siitä, ystäväni. Nyt aion yhdistää ne Sonic Exe-moottoripyörääni tasolla 10 000. Nyt se on todellinen Sonic.exe-moottoripyörä tasolla 10 000. Joten minun täytyy vain mennä Shadown luo, eikö niin, ystäväni? Juuri niin. Shadow.exe antaa sinulle voiton avaimen, jotta voit nostaa moottoripyöräsi mahdollisimman korkealle tasolle. No niin, tässä minä tulen moottoripyörälläni, joka voi lentää. Valmistaudu, Shadow. Aion saada kaiken. Joo, ja tässä olen vihdoin valmis viimeiseen kokeeseen. Shadow. Sinun täytyy koodata vaikein moottoripyöräparkkuur, joka on koskaan keksitty. Jos haluat saada minun 100 000 tason moottoripyöräni, siitä vaan. Sonic.exe. Jos putoat tyhjyyteen, moottoripyöräni ei ole sinun, ja minä olen se, joka kohtaa Supersonicin finaalikisassa. Se jää nähtäväksi. En aio epäonnistua, koska minulla on 10 000 tason moottoripyörä, joten tästä mennään. Menee loistavasti. Pysähdyn tähän ja nyt. Jatkan tästä todella varovasti. Mennään. Entä jos hyppää näiden typerien tölkkien yli? Nyt minun täytyy tehdä tämä kaikki ilman, että mylly osuu minuun. Nopeasti. Kyllä. Okei, tätä kautta. Ja nyt tästä. Ai. Ilman, että kaadun. Okei, hienoa. Tässä onnistuin hyvin. Nyt moottoripyörän vaihtaminen. Se ei ole minun juttuni. Minun juttuni on kiihdyttää ja väistää tuo mylly. Mennään. Olen jo tullut asiantuntijaksi myllyjen väistämisessä. Shadow, joten tämä reitti ei tule olemaan minulle paljon vaikeampi. Okei, tulen tästä. Tämä on vaikea vaihto, mutta näin voin saada sen hyppäämään juuri nyt. Ja nyt tästä. Kyllä. Okei, minun täytyy pysyä keskittyneenä. En voi hävitä. Jos putoan tyhjyyteen, olisi todella vaikeaa saada moottoripyörä takaisin tänne ja häviäisin. Joten kiivetään tämä mäki ylös, maksoi mitä maksoi. Teen sen. Ai niin, nyt vien moottoripyörän pois täältä ja jatkan eteenpäin. Täällä näkyvyys katoaa, mutta minun silmäni näkevät kaiken läpi, joten tämä ei vaikuta minuun ollenkaan. Kyllä, menen puun läpi. Täydellistä. Nyt minun tarvitsee vain odottaa hetki ja jatkan eteenpäin. Mennään. Väistyi jo tuo este. Kyllä. Ja jatkan eteenpäin, vaikka en näe mitään. Tulen ulos aidasta. Mennään. Juuri näin se tehdään. Ja ei. Tänään se liikutti minua vähän, mutta onnistuin pysymään pystyssä. Tämä on kyllä vaikeampaa, totta puhuen. Täällä jos menen sentinkin sivuun, putoan tyhjyyteen. Joten kiihdytän. Joo, se oli hankalaa, mutta onnistuin. Nyt menen näiden outojen hampurilaisten läpi. Kyllä, juuri näin. Ja nyt minun täytyy kiivetä tästä ylös. Se on aika hankalaa, mutta kärsivällisyydellä voin tehdä sen hienosti. Nyt peruutan ja kiipeän tästä ylös. Mennään. Tästä esteestä yli ja nopeasti tästä läpi. Nyt minun täytyy pysähtyä hetkeksi ja sitten menen taas nopeasti. Kyllä, kaikki pois tieltäni. Aion suorittaa tämän radan. Ihan sama kuka tulee tielle. Oi kyllä, mennään. Oi, tämä on kyllä hankalaa.
Nyt en voi poiketa edes millimetriäkään, mutta jos teen tämän näin, juuri näin, ilman että kaadun hitaasti. Mennään. Kyllä, onnistun. Mennään. Kyllä. Nyt kiihdytän päästäkseni tästä ylös ja hyppään noiden runkojen yli ja tulen tästä. Okei, tässä voin hallita todella hyvin. Ja kyllä, näyttää siltä, että jos lisään vähän vauhtia, pääsen nopeammin läpi. Kokeet, tietenkin. Tämä on se lopullinen koe ja sen piti olla kaikkein vaikein, mutta se ei saa minua luovuttamaan, Shadow. Et pysty pysäyttämään minua näillä pikkukokeilla. Olen Sonic.exe ja aion saada sen typerän 100 000 tason moottoripyörän. Kyllä näet. Käännyn tästä oikein hyvin. Nyt käännyn tästä. Ja näin. Tämä on helppoa. Pitää vain kiihdyttää ja mennä tästä läpi. No niin, rata on jo loppumassa. Minun täytyy vain pysyä rauhallisena tässä. Juuri noin, kyllä. Mahtava ja upea hyppy. Näin nämä hommat hoidetaan. Mennään. Ja nyt nousen tästä. Ja mennään. Tämä on se lopullinen hyppy. Lopullinen. Selviän tästä kaikesta helposti. Mennään. Kyllä, tätä ramppia täytyy käyttää. Pidän todella paljon Shadowsta. Olet tehnyt tästä vaikeaa aivan viime hetkeen asti. Ja nyt valmistaudun siihen lopulliseen hyppyyn, jolla voitan tämän kilpailun. Kyllä. No niin. Luulen, että sinun 100 000 tason moottoripyöräsi kuuluu nyt minulle. Sonic. .exe. Olet todellakin jo muuttunut parhaaksi moottoripyöräilijäksi, jonka olen koskaan nähnyt. Et koskaan tule käyttämään minun 100 000 tason moottoripyörääni. Vaikka se ei ehkä riitäkään voittamaan Supersonicia. Mutta ilman verismaragdia et löydä sieltä mitään parempaa. Menen, yhdistän molemmat moottoripyörät saadakseni Sonic.exen 100 000 tason moottoripyörän. Kyllä, nyt minulla on 100 000 tason moottoripyöräni. Nyt minun täytyy mennä kisaan. Toivottavasti voitan sillä. Koska en tiedä, mistä veriemeraatteja voisi löytyä. Ja se olisi ainoa tapa päästä miljoonalle tasolle. Mutta sinne minä menen. Sonic.exe. Voitat Supersonicin. Tämä on loppusi. Okei. Olen jo täällä. Valmis ja valmistautunut lopettamaan tämän kerralla ja kokonaan. Sen näemme vielä, ääliö. Minulla on paras moottoripyörä kaikista ja aion tuhota teidät. Likaiset rotat. .exe. No niin. Näyttää siltä on tullut se hetki, jota me kaikki olemme odottaneet. Kilpailu Supersonicin välillä, jolla on moottoripyörä tasoa 999 999 ja Sonic.exen välillä, jolla on moottoripyörä tasoa 100 000. Vain yksi voi voittaa. Saada $1 miljoona ja selviytyä, koska tämä on kuoleman ralli. Joten mennään. Kilpailu alkaa 3, 2, 1, nyt. Hyvästi, luuseri. Supersonicin moottoripyörä tasoa 999 999 on paljon nopeampi kuin mikään muu. Katso, miten nopea olen. Kyllä, tämän kilpailun voittaminen on minulle todella helppoa. Otan mutkat nopeudella, jota kukaan ei voi ylittää, ja olen nopein kaikista. Nyt mennään täysillä. Kyllä, tämä kilpailu on minun. Hitto. Hän yllätti minut, ja olen aika paljon myöhässä. Mennään. Käännyn tästä. Ei. En voi antaa hänen voittaa tätä kilpailua. Aion kiihdyttää kaikkeni. Mennään, juuri noin. Vedän tästä sivuluisun. Täydellistä. Vaikka teenkin paljon virheitä, näin en kyllä pysty voittamaan häntä. Hitto. Ei auta muu kuin painaa täysillä. Käyttää turbo ja ottaa riski. Tapahtukoon mitä tapahtuu. Ei. En ole menettänyt hallintaa. En. Olen ajautunut radan ulkopuolelle, hitto vie. Eikä tämä näytä yhtään hyvältä. Olen putoamassa veteen ja ei, hitto. Jään tänne ja hukun. Tyhmä Supersonic saa tahtonsa läpi. Ja hetkinen. Tuolla ei voi olla. Ei kai se ole. No niin.
Minun täytyy liikuttaa pyörää. Ja hyvä luoja. Se on verismaragdi. Se oli koko ajan täällä, veden alla. Luulen, että on aika käyttää sitä, jotta voin kehittää pyörääni ja saavuttaa pyörän, johon kukaan ei ole koskaan päässyt. 1,000,000-tason pyörän. Mitä ihmettä, hyvä luoja. Ei voi olla totta tämä pyörä. Voin lentää ja palata sen kanssa takaisin radalle. Hyvä luoja, tämä on uskomatonta. Tässä olen taas takaisin. Oi kyllä, eikä vain pyörä ole parantunut, vaan minäkin olen saanut paremman muodon. Nyt minun täytyy kiihdyttää. Ja kyllä, ota siitä. Juuri noin. Supersonic, ohitin sinut. Mennään. Vaikka, hän ei anna periksi. Se oli selvää, mutta minulla on 1,000,000-tason pyörä. Nyt, Supersonic. Moottoripyörä, josta kaikki ovat unelmoineet ja jota kukaan ei ole koskaan onnistunut saamaan. Joten katso, miten ajan ja miten liikun jokaisessa mutkassa. Totta. Hänen pyöränsä on tasoa 999 000. Se on melkein kuin omani. Mutta minä olen Sonic.exe. Olen aito ja oikea kuningas. Mennään. Näyttää siltä, että jätän hänet taakseni. Mutta hän pysyy aina kannoillani. Silti en välitä. Tämä kilpailu tulee olemaan minun. Minulla on kaikista paras pyörä. 1,000,000-tason pyörä. Ja ajan sillä paremmin kuin kukaan muu. Lisäksi minulla on turbo. Kyllä. Mennään. Jätän hänet taakseni, vaikka hän ei lakkaa seuraamasta minua. Mennään. Minun täytyy kiihdyttää turbolla. Mennään. Näin otetaan kaarros tästä, toinen tästä. Ja aion näyttää sinulle, miksi sinun ei olisi pitänyt aliarvioida .exe-tyyttejä. Olemme saapumassa viimeiseen mutkaan, eikä hän ole vieläkään saanut minua kiinni. Nyt on aika kiihdyttää täysillä turbolla. Kyllä, olen saamassa etumatkaa. Ja näin voitetaan kilpailu. Supersonic. Niin, no. Mitä pidit 1,000,000-tason moottoripyörästäni? Luulen, että meillä on nyt selvä voittaja kilpailussa ja uudessa muodossa. Ei, hitto vieköön. Miten saatoin hävitä sinunlaiselle surkealle .exelle? Kuuntele minua. Oikeasti halusin, että olisimme kaikki ystäviä. Raha oli tarkoitettu jaettavaksi. Valloittaisimme maailman yhdessä. Joo. Kerro tuo vitsi jollekin toiselle. Ota siitä. No niin, olet ihan murskana ja typerä, moottoripyöräsi myös. Nyt tämä raha on minun. Eikö niin, Eggman? Totta kai. Sonic.exe. Tee hänelle mitä haluat. Koko maailma on nyt meidän. Exeiden. Kyllä. Juuri noin. Otan kaiken mukaani moottoripyörälläni. Kyllä. Nyt se on minulla. Se on minun, ja nyt annan sen ystävilleni. Käytämme sitä ostaaksemme maailman ja valloittaaksemme sen. Ja tuhoamme kaikki typerät supersankarit, aivan kuten Supersonic. Koska koko maailma kuuluu Sonicille, .exelle, ja hänen 1,000,000-tason moottoripyörälleen. Kyllä, 1,000,000 tai 6. tason äänestys.